kaikki katsojat, se on Seppo taas täällä. Pahoittelen tuosta viime videosta, koska se oli aika huono. Minun mielestä se oli hauska, mutta ihan sama. Etes näe siinä koko ruudussa. No ei noosta. No niin, mitäs me nyt? Odota, hetki. Pieni hetki. Oh, sori tuosta, kun mä haasen! Oho, meni punaiselle tuo. Ihme paljon. Niin menikin! Ai helvetti. Päivitetty Viper. Ottakaapa. Nyt. Se vaan tuossa räplää sen kännykkääs. Se on niin huono. Täystä musiikkia. Häh? Tuota täystä musiikkia. Joo. Niin, tässä videossa... jos tulee 15 tilaajaa täyteen, niin tää sanottiin niin tuossa ehkä 10-15 tilaajan kohdalla alkaa tulla näitä Prime Blaster haasteita. Ja sille eikä kamera. Hei, kuvataan skuuttaus osaa mikä se nyt on. Se 4. Ei, on mulla paljon enemmän. No osaa 100 sitten. Odottakaa hetkonen katsojat, että mä katon äkkiä skupeen. Joo, niin me kuvataan tuossa ehkä live-striimi oisko, kävisikö että livenä soittaisi? No ei meni jaksota, mutta mä kuvaan kohta tommosen skuuttausosaa, mikä se nyt onkaan, en nyt sanonut. Täältä jepus! Joo niin, kuvataan nyt tässä nämä. Voi! No niin, nyt. Niin kuvataan tässä se skuuttausosa, mikä ne onkaan, niin tässä kohta. Heippa! Seppa Everasti tulee taas kohta. Älä koske!